Jos jostain syystä haluat varmuuskopion tai yleensä kopion kurssistasi, niin sen voi tehdä täältä asetukset, kurssin ylläpito ja varmuuskopiointi. Siinä tapauksessa, että haluat luoda oman kopion siitä ja ehkä muokata sitä hiukan, tai että haluat siirtää tämän kurssin johonkin toiseen Moodle-ympäristöön, tai siinä tapauksessa, että haluat lähettää sen jollekin toiselle opettajalle. Ja jos tämä toinen opettaja lähettää sinulle kurssin, sinä et voi laittaa sitä itse tänne Moodleen, vaan ainoastaan Moodle-hallinnoija pystyy tämän tekemään. Joten jos sinulla on jonkun toisen tekemä varmuuskopio ja haluat sen tähän omaan Moodleen, otahan yhteyttä. Mutta nyt teemme varmuuskopion tästä omasta kurssistamme. Tästä näemme, että et voi sisällyttää osallistujia. Voimme hypätä suoraan viimeiseen vaiheeseen. Tässä on omat varmuuskopioni ja voin tästä ladata tämän omalle koneelle. Kun olen ladannut tämän varmuuskopion, sitä pystyy hyödyntämään muissa Moodle-ympäristöissä.